Mehtimäellä haastattelussa Toni Tahvanainen. Tervetuloa. Kiitoksia. Miten menee? Hyvin menee. Aurinko paistaa. Jännitys on semmoinen kiva ja sähköinen tunnelma oli ainakin tuolla pukkarissa. Että katsotaan, miten se reeneissä näkyy. No huomenna se vasta näkyykin. Viime viikonloppuna Jippo veny Helsingissä aika arvokkaaseen tasuriin. Mitä mietteitä jäi kiffeottelusta? No siis niin, tosiaan tulos oli hyvä, että saatiin se yksi piste sieltä. Samaan aikaan kun Käpä voitti niin suurinumeroisesti Lahden reippaan, niin sitten oikeastaan ei olisi ollut väliä, että voitetaanko vai pelataanko tasaan. Mutta erittäin hyvä tasuri. Peli, siinä oli paljon hyvää, mutta ei oikein. Itse en oikein ainakaan ollut tyytyväinen siihen tulokseen, että kun kuitenkin pelattiin ylivoimalla niin kauan ja näin päin pois, niin sitä vähän mietin siinä, mutta summa summarum, sitä ei kauden jälkeen kukaan muista ja 1-1 on hyvä tulos tässä kohtaa. Juu, ei muista. Molemmissa jatkopeleissä on nyt taisteltu arvokkaat maalit ihan loppuhetkillä. Taisteluasenne taitaa olla aika kohdillaan joukkueessa. Kyllä se on kohdillaan ja varsinkin nyt huomenna, kun ollaan täällä kotona. Meillä on sellainen mentaliteetti, että täältä ei kukaan ota pisteitä ja saadaan varmasti tosi hyvin porukkaa meidän taakse, niin ei se siitä taistelusta jää ainakaan huomenna kiinni kyllä. Mä tuossa kattelin ainakin ennakkolippuja osalta, niin taitaa olla kauan ennätys tässä vaiheessa ja mietin, että hyvältä näyttää. Huomenna sitten lauantaina kauden huipentelujen nousi ja ratkaiseva Jippo Käpä. Mitä odotetaan? Kahden tosi hyvän joukkueen tiukkaa tasaista ottelua, ja joka lopulta kääntyy sitten meille. Että tosiaan lähtökohdathan ottelu on, jos kaikille ei ole vielä selvät, niin se on Jipon kauden viimeinen ottelu, Timo Tahvanaisen meidän kapteenin uran viimeinen ottelu ja ottelu, jossa ratkaistaan sarjanousu ykköseen. Eli jos tämä ei kiinnosta joensuulaista jalkapalloyleisöä, niin ei sitten kyllä. En tiedä mikä sitten kiinnostaa, mutta äärimmäisen iso ottelu ja kaksi sarjan parasta joukkuetta kohtaan. Kyllä, iso ottelu on, mutta jos mietit omaa uraan tärkeimpiä yksittäisiä otteluita, niin miten korkealle lauantain taisto nouseellista? No kyllä se on top 3:ssa ehdottomasti. Et mulla on se yksi nousu sieltä JJK-ajoilta, kun noustiin ykkösestä Veikkausliigaan, että olihan silloinkin tosi. Joo, että se oli tosi siisti hetki, mutta että kuitenkin tää on se kotikaupungin kotikylän joukkue ja paljon tuttuja jätkiä tässä niin kuin aiemmiltakin vuosilta ja niin päin pois, niin todella iso ottelu itsellekin henkilökohtaisesti ja jos ei se tärkein, niin ainakin top 3:ssa. Oikein hyvä. Matsi alkaa kello 14 ja lippuja on myynnissä. Tulkaa ihmiset. Please tulkaa. Kyllä, ehdottomasti joo. Et niin kuin on tässä pari kertaa sanonut tässä haastattelun aikana, että todella iso ottelu ja mielenkiintoinen ottelu ja varmasti tulee olemaan hyvä peli. Ja tosiaan tilannehan on se, että meille tasuri riittää, mutta voittoahan me haetaan. Aivan. Hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Siihen on hyvä lopettaa. Kyllä. Jees. Hyvä. Se meni ihan hyvin. Ihan helvetin hyvä. No niin, syysaurinkoisella. Vittu, mikä tää on? Mehtimäki. No niin, Mehtimäellä haastattelussa Toni. Mä ensin sanoa Timo. Mehtimäellä haastattelussa Toni Tahvanainen. Tervetuloa. Yep.